Tästä robotisaatiosta, niin siitä, siitä on puhuttu niin kauan, kuin itse ainakin jaksa muistaa, jo 80-luvulla puhuttiin, että nyt robotit tulevat ja, ja, ja vievät kaikki työpaikat. Ja jossain hän toki niin on tapahtunutkin esimerkiksi autoteollisuudessa. Joo, siis 80-luvulla oli semmoinen robottibuumi. 70-luvulla oikeastaan tuli markkinoille tämmöiset ensimmäiset mikroprosessoriohjatut robotit ja siitä yleistyi ja sitten 80-luvulla tuli semmoinen piikki myynnissä. Ja, että silloin oli se robotisaatio ja robottien vallankumous. No missä... sitten se on vähän hidastunut sen jälkeen ja nyt sitten finanssikriisin jälkeen etenkin Suomessa toi robottikanta päinvastoin pienentynyt vuosittain. Robotit on vähentynyt ennen kuin sitten 2016 taas autotehtaalle hankittiin lisää niin päästiin taas plussan puolelle. Eli hetkinen siis robottien määrä tässä meikäläisessä yhteiskunnassa ja teollisuudessa on vähentynyt viime vuosina joo, se ei oikeastaan ole kauhean iso. Ihmiset kuvittelee, että Suomessakin olisi hirveästi teollisuusrobotteja, mutta niitä on semmoinen 4-5 siis 4-5 500 niistä on uuden kaupungin autotehtaalle, eli kymmenisen prosenttia. Ja sitten jos ajattelee vaikka Turun telakkaa, niin siellä on kymmenisen robottia. Eilen kysyin viimeistä lukemaa, että siellä oli yhdeksän. Ahaa. Niitä ei Kauheasti oleet kun puhutaan tämmöisestä robottien vallankumouksesta ja nyt niitä tulee joka paikkaan ja nyt ne vietyöt, niin missä ne on? <coughs> niin siis tämä ei, <coughs> ain ei, ei ainakaan vielä pidä paikkaansa. Joo, ei missään tapauksessa. Vaikka puhutaankin, että se on nyt käynnissä, mutta jos me tehtäisiin katsomaan, niin ei siellä paljon robotteja näy. Asenne on rock. Radio rock.